Hei, mitkä fiilikset? No hienot fiilikset, ilmakin on hyvä. Yeah. Tapsukkaa! No niin, pelipaikoille menossa. Yes. Onko Kimmo jotain toiveita, mitä haluaisit löytää täältä? Ei mitään ihmeellistä, kaikkia löytyy jo kotoa. No niin. Äiti, mitä haluaisit löytää? Kypärä. Kypärä! Kikka, mitä haluaisit löytää täältä reissulta? Ja se menee tuolle, ei se näin kuule. No niin, mä en halua löytää mitään ihmeellistä. Toivotaan, että tulee hyvä reissu. Kikka, mitä haluat löytää tältä reissulta? Paljon uusia ideoita ainakin. Ideoita. Sami. Pinkki kypärä. Sami, mitä lähtee mukaan tältä reissulta tänään? Toivottavasti ei mitään. Hei. Ei tullut Sami on löytänyt joku kaiken. ostohousu. Ei vaikka kypärä voi olla, että lähtee mukaan. Kyllä. Mitä Tapsa? Näyttääkö nää ostohousulta? En tiedä. Näyttää mun mielestä. No niin, sitten ne on ostohousut. Mennään. Tästä se lähtee, hei. Ilassa lukioilla käytössä. Lisäksi ollaan kasvattu rakenteellisesti sitä, No niin, sisähommat katsottu. Kypärä. Kikka, ostitko sä jotain? Onko sun pussukka vielä tyhjä? On. Ainoastaan ilmaistuotteita. Mulla on myös käsineet. Ja käsineet. Nyt mennään katsomaan uutta konkelia. Tapsa kävi vaihtaa ostohousut jalkaa. Ja muut kävi riisumassa. Pinarella. Sami voi esitellä Pinarella pisteen. Matkoihin on siis verkossahan se pystyy huomennakin tekemään vaikka tapahtuma. Siinä olisi pinkkiä. Siksi on www.giltranweb.fi. Toi Superior. Hei Pinja, miltä tuntuu? Olet uuden teltan omistaja. Siltä, että nyt pitää vaan alkaa retkeilemään. Ensiasunto ostettu. Mahtavaa. Tämä voi olla, tää on lähempänä totuutta. Tämän ostoksen jälkeen tää voi olla mun ensiasunto, koska tämähän oli kuukauden vuokra.